Hyvät ystävät, vanhat ja uudet ystävät, nimeni on Timo Honkela, toimin professorina Helsingin yliopiston humanistisessa tiedekunnassa tekoälyn ja kieliteknologian tutkijana. Minulla on ollut mahdollisuus tutkia tekoälyä, kieliteknologiaa jo yli 30 vuoden ajan Sitran rahoittamassa kielikoneprojektissa aikoinaan aloitin. Tarkoituksena silloin oli rakentaa järjestelmä, joka osaisi suomenkielisiä kysymyksiä ja komentoja, antaa niihin vastauksia, reagoida niihin järkevästi. Kieli ja ylipäätänsä inhimillinen ymmärrys maailmasta ei kuitenkaan rajaudu siihen, että kirjoittamalla joukko sääntöjä maailma pystyttäisiin kuvaamaan kattavasti, vaan tarvitaan jotakin muuta. Ollaan huomattu, että koneista voidaan saada tietyllä tavalla älykkäämpiä, älykkäästi toimivia, jos niitä opetetaan, eli annetaan järjestelmälle suuri joukko tavallaan kokemusta ja sitten se pystyy ratkomaan ongelmia, vaikkapa kääntämään yhtä kieltä toiseksi kasvavalla tarkkuudella ja laadulla. Pohjana on se, että ei kuvitellakaan, että ihmisen ymmärrys kokonaan ja kokonaisuudessaan perustuisi kielelliseen esitysmuotoon, vaan inhimillinen kokemus on myös sellaista, että havaitsemme ympäristöä niillä tavoilla, mitä meillä on käytettävissä. Ja tätä kautta muun muassa hahmon tunnistus on yksi, mitä me ihmiset olemme aina osanneet hyvin, mutta nykyään sitä pystytään kehittämään myös koneelle. Tekoälyjärjestelmät tulevat siis yhä erilaisimmilla tavoilla haastamaan ja tarjoamaan meille ihmisille uusia mahdollisuuksia, joka vaikuttaa myös siihen, miten kannattaa oppia, opettaa, opettaminen järjestää. Yhtenä esimerkkinä kieleen liittyen on vaikkapa se, että miten oppilaat saadaan motivoitua oppimaan eri kieliä, jos he ajattelevat, että konekäännösjärjestelmät heidän aikuisiällään kääntävät kieltä niin sujuvasti, että heille ei olisikaan kannattavaa tai motivoimaa ymmärtää kieltä ja vieraita kieliä. Samalla tavalla ollaan tulossa tilanteeseen, jossa lääkäreiden ammattitaito yhä vähemmän tulee perustumaan siihen, että he osaavat olla diagnostisoimassa ja määräämässä hoitotoimenpiteitä, koska heillä voi olla apunaan miljoonan lääkärin kokemus ja osaaminen, jolta perusteelta jokainen päätös, mitä tehdään sitten näissä asioissa, voikin perustua miljoonan muun ihmisen apuun. Yksittäinen ihminen tulee strategiseksi neuvojaksi, toimijaksi, vaikka tässä tapauksessa potilaan ja tämän järjestelmän, tekoälyjärjestelmän väliin. Tätä kautta syntyy tilanne, jossa empaattisuus on yhä tärkeämpää. Kyky ottaa huomioon toisen ihmisen tilanne, kyky tehdä jotakin, jossa ihmisten välinen yhteys, ymmärrys, toimintakyky tulee keskiöön. Meillä tulee yhä rikkaampia, yhä parempia järjestelmiä, jotka auttavat meitä näissä tilanteissa. Oppimisen opetuksen kannalta tässä on yksi seuraus. Se on se, että opettajan tehtävään kuuluu yhä enemmän tietyllä tavalla manageroida sitä prosessia. Omaa ja oppilaiden välistä suhdetta, oppilaiden keskeistä suhdetta, oppilaiden mahdollisuutta elää ja kehittyä tavalla, jossa he pärjäävät todellisuudessa. Opettajan auktoriteetti ei voi enää perustua tiedolliseen osaamiseen pelkästään tai voittopuolisesti, koska kaikki nämä asiat syntyvät ja kehittyvät tavalla, jossa nämä tekoälyjärjestelmät ovat keskeisessä osassa. Sen takia opettaja
ei ole siinä tilanteessa, että hänen kannattaa pelästyä näitä asioita, koska hänen auktoriteettinsa perustuu senioriteettiin, elämän kokemukseen, mahdollisuuden johdattella ja pitää huolta oppilaiden tavasta edetä näissä asioissa. Eli vaikka he saattavatkin osata käyttää näitä digitaalisia välineitä jopa lisääntyvässä määrin tekoälyjärjestelmien kykyjä, niin aikuisella on sinänsä vielä valta ja vastuu siinä, miten näitä asioita järjestellään. Siinä mielessä tervehdin hyvin suurella kiitoksella tämän tilaisuuden järjestäjiä, eli tämä ajatus näistä tekoälyn oppijan sisällä olevista asioista tulevat hyvin ajankohtaisella tavalla esille. Eli kyseessä ei ole jotakin, jota kannattaa pelätä, sitä kannattaa hyödyntää, sitä kannattaa niin kuin hyvässä suomalaisessa käytännössä on aina tehty, tietoperustaisesti tehdä asioita ja sitten soveltaa sitä osaamista ja kykyä parhaalla mahdollisella tavalla. Koneet eivät muutu ihmisiksi, eivät ole sitä nyt, eivätkä tulevaisuudessakaan. Koneilla ei ole tunteita, vaikka koneet voivatkin niitä analysoida. Ja monia muita asioita. Meillä tulee valtavan tärkeitä mahdollisuuksia hoitaa asioita aivan uusilla tavoilla, jopa kuten itse olen pyrkinyt viemään eteenpäin, edistää ihmisten vuorovaikutusta, tunneilmiöitä ja oikeudenmukaisuutta tavalla, joka voisi edistää maailman rauhoittumista olennaisesti pitkällä tähtäimellä. Meillä on siis suuria mahdollisuuksia, ei pelkästään uhkakuvia, ja kutsun kaikki mukaan olemaan siinä omilla vahvuuksillaan tekemässä asioita hyvin ja maailmasta edelleen parempaa paikkaa.